tämä on tämmöinen hyvin poikkeuksellinen palvelu, että golf, frisbeegolf, futisgolf, tässä yhden golfkeskuksen tarjoaman. Avoin kaikille, kuka tahansa voi tulla pelaamaan, kokeilemaan lajia, miltä se tuntuu. Olemme Nurmijärvi Golfissa ja Henri, nyt saadaan kaikkien aikojen eliksir-kisa. Ketä meillä on tänään mun ja Laurin vieraana ottamassa tämmöistä haastekisaa itse golfissa? No tuolta vasemmalta lähdetään Matias Meriläinen, pelaa ammattilaisena myös. Miki Kuronen just siirtyi ammattilaiseksi, pelasi maajoukkueessa useamman vuoden. Ja itse nyt pelannut myös nyt 5 vuotta ammattilaisena. Ja niin kuin me ollaan totuttu, golfi on niin kuin yksilölaji, mutta mä lähtisin niin kuin rakentaa tästä nyt ensin joukkueet. Lauri ja Matias voisi olla joukkue ja sitten Miki ja Teikäläinen. Niin. Oletko paljon lyönyt golfia? En yhtään. Mä luotan Matiaksen taitoihin tässä. Kyllä sunkin pitää lyödä. Mä oon lyönyt kerran. Ja silloin oli aloittelijan tuuri. Nyt lähdetään pelaamaan. Voi vitsi. Huh. Hyvä osuma. Ei se huono. Ei ole huono. Todella hyvä. Voi. Kato. Se on greenillä. Se oli hyvä. Päästään puttaamaan hei. Mitä pitää Lauri muistaa tässä? Suoraan yrittää sisään vai lähestyykö vaan, ettei niinku missään nimessä vedä liian kovaa? Lähtökohtana aina yrittää saada pallon reikää. No kyllä mä Laurin lähtisin ihan niinku reikää yrittämään. Kyllä mutta mä tykkään tuossa asenteesta, niin anna mennä vaan. Aika lujaa, mä just sain. Ei liian kovaa. Taas oli kovaa. Mä otin puolet pois, mutta ei riittänyt. No niin, sekin hirveästi miehellä voimaa. Matias jatkaa. Hyvä. Ei oo helppo. Ah, sinne meni. Aika kova lähti. Nyt on hyvä. Ui! Ui! Oli hyvä. Hyvä. Kyllä meidän tää pitää nyt ihan kunnolla mokata, jos tää hävitää. Siihen. Huh. Joo. Elä mene siihen. Nyt on vieläkin jo haastava kyllä. Hyvä. Yes. Mikä onnistumisen tunne. Peli päättyy 10-6. Kiitos kaikille. Kiitoksia. Tää oli hieno kokemus. Ensi kerralla se on sit meille molemmille jo niinku vähän kokeneempi golfkerta, kun päästään eliksirissä pelaa golfia. Kyllä. Tää meni buenosti. Hieno. Pum, pum ja out.